ja pitäkö lähteä simään? Ääni lähde elämään. Jos mä sattun... Hei, eikö Brownie olekaan täällä? Oli se äsken, mutta se lähti sovastaan. Ai. No hei, voiko mä jättää mun tavarat tähän? Joo, jätä vaan. Siinähän se sitten odottaa. Tuo sama ääni. Nyt mä kyllä lähden selvittää, että mistä se tulee. Ehkä se Raunikin on siellä. Anteeks? Erinomaista. Joo, sinne vaan. Mitä ihmettä? Peremmälle vaan. Maestro odottaa jo. Sinne vaan. Mene, mene. Kive vaan. Kive.